ollaan pakattu kaikki tähän eteen ja sen takia se onks teillä kuinka paljon kamaa? No. Aikana olemaan vaivautunut. No siis aivan totta. Miksi ihmeessä? Kuka sanoilla tälleen loistaa pois? Mä oon vittu ainoa! Kuinka toista? Kattoi Forssi siinä. Kysyt sä, katot sitten. Ei, niin se on niinku hyvältä ja se intohimo on niinku aikasteluita niitä mieleen, koska niin se on. Mä olen kyllästynyt niihin voimiin, jotka ohjailee mun elämää. Toista löytyy puolestaan. Jens, mikä sulla on mielessä? Moi! Onnenko tätä autoa tässä? Tiedä mikälläkin se näyttää turista. Jens. Mikä tää on? Mitä helvettiä? Eksynyt. Turisti. Ei oo pingviinejä. Siksi tässä on kummia naisiakin. Niin, kai nyt ollaan Heinälässä niin kuin enemmän nähtävä. Onko sä varma, että siihen käy mikä tahansa tee, ettei se pitää olla jotain jonkinnäköistä teetä? Ei sanottu. Okei, se sanottu. Ole saatava. Joo, mata bling bling! Käydään Deja Vuus 1. Sen jälkeen mennään sen. Mä käyn siellä vaan kusällä. Deja Vuus voi käydä kusalle. Onks siellä Nari? Missä on senssimetti sisällä? Mä en mitään muistikuvaa, miksi ollaan menty sisällä oikeasti. Huomenta. Jarra, ei saa kuvata. Sensored. Ei mitään. Kotimaan poukkoa. Iskääkö paha? Mä katson tosta vaan. Minne vaan. Tuon feederissä niin on jäähileitä. Otto vitun kivissä, mä jäädyn tänne vitun superjaa.